No niin, näin hyvää päivää täällä sopina. Sitten me tehdään taas 27. kerran oma tekemään smoothie teillä taas tänään. No niin. Kun katsot tätä videota, niin olen Teneriffalla lomalla. Sinne mä laitan sinne. Laitan sinne vähän. Appelsiinimehua. Seuraavaksi laitamme sinne vähän. Laitan sinne vähän mandariinia. Seuraavaksi mä laitan sinne vähän maitorakkaa. Ja viimeisenä laitan sinne pieni määrä Coca-Colaa. Näin, nyt me laitetaan tätä kiinni ja blendaamaan. No niin. Nyt tää valmistuu, sitten maissitaan tätä. No niin, sitten maissitaan tätä. Tää myös keltaistaa. No niin, hyvä on, aika hyvä on. Joo, ja me tykkään, että se muistaa todella hyvä. Ja mun mielestä tämä maistuu todella hyvälle. Mitä mä tykkään tästä? Ja mun mielestä tämä maistuu oikein hyvälle. No niin, en muuta, että niitä teistä tykkäsitte. Joo, niin taas seuraavassa videossa. Niin sä tuolla jo nähneen taas seuraavassa videossa. Kiitos ja moi! Nähneen taas, moikka!